Ho, ho, ho. Tämän päivän luukun takaa löytyy peli nimeltä Ambassador, joka on Ambassador-peli. Katsotaan, mitä täältä löytyy. The Ambassador. Voiks mä kenties tota noin niin... Mitä siellä oli? Noin. The Ambassador. He has come to Antopia from his kingdom in the sky. He seeks to earn our favor and cement the uneasy peace between us. Our fate lies in his hand. If he plays it well, he could bring our worlds together. Olemme siis joku rauhanlähettiläs tai joku muu kiva jutskeli. Muurahaisten maailmassa. Mitenkäs mä liikun? Onko tässä joku settings? Controls. Grab a bit mouse. Z. V. C. Hop! Yes, a tall stranger. It is the Ambassador! Mitenkäs mä hyppään tästä ylistä? Hop! Ja... Pääsin nyt. Hail Ambassador! I would give thee a feast, but mine crate is stuck. Okei. Okay. Voinko mä syödä näitä? Joku nappi. Z. Oliks se? Okei. Okay. Okei. Okay. Mä voisin ottaa kiinni tällä näin. Jotenkin tälläin. Miten mä tää kyllä... Näistä voi ottaa kiinni. Voi yrittää, mutta ei takkiin. Blessed be the queen. Oliks tässä nyt jotain muita kontrolleja vielä? Controls. Drop. Grab, drop. Limp. C. Mitä se tekee? Okay. Joo, en ymmärrä näppäimiä, mutta mennään eteenpäin. Work, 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 siellä on muurahaiset ahkerassa touhussa. Hail Ambassador, partake in the gate switching ceremony and open the doors to Antopia. Portin avaamisseremonia. No niin, mitenkäs me nyt tää tehdään? Toi auki, okei, saa vastaan. Sitten on tämä. Mitä? I lied, there is no ceremony, I'm a layabout. Blessed be the queen. A fine entrance. Though you shan't be able to make a second. Niin. Mä rikottiin tähän ovi. Ei. Voinko mä napata kiinni tämmöisestä? Voi. Ainakin melkein. Hyvä yritys on ainakin. Ahaa! Okei, okei. Where is my hat? Where, what is my job? I cannot know without it. Aha. Hattu kertoo siis hänen työnsä. Voinko mä antaa ton hatun sille? Tups. Forsooth, I am self-employed. Blessed be the queen. Okei. Okay. Mitä toi sanoo?
Woe betide the sun, my fiery arch nemesis. May we war upon thee. Mitäs täällä tapahtuu? My word, these soldiers have begun a terrible row. Someone should knock their hats off. Okei. Okay. Tänkö mä sen? Mitä sä sanot? Mä... Aijaa, mä... Joo. Mä epäonnistuin ilmeisesti. Joo, ei saa... Ei saa... Ei saa runtata... Runtata noita. Someone should knock their hats off. No, teräs näin. Riittääkö toi? Sitten tää. Tänne päin, tänne päin, tänne päin. Jop, no niin. Onko toi tarpeeksi? Ei. No miten toi mukaan sen päässä vielä? Mennään vähän alemmaksi. Tosta. Noin. Peace at last. Let's be something or other. Hail Ambassador. Queen Antoinette. Awaits. Mitenkäs mä pääsin sisälle, aha. Tälle. Curse thy king and ambassador, your kingdom cannot be trusted. I would cast thee out where it might right. Toi ei tykkää musta jostain syystä. Mitäs mä täällä teen? Onko mä... heittää toi johonkin? Okay. Well met, ambassador. Oops. Well met, ambassador. Word of your good deeds has reached my antenna. This era of peace, blah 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 blah. Then look at, I am ready, mother. Marry Princess Anastasia, crown her as your queen. Aijaa, musta tulee nyt ilmeisesti prinssi. No. Taikka kuningas. Jos käydään tosta tulee kuningata. Ei. Well met, ambassador. Word of your goodness has reached my antenna. This era of peace was hard fought. We must seal our newfound allegiance by common blood. I am ready, mother. Marry Princess Anastasia. Crown her as your queen. Whoop, whoop, whoop. Nyt et sitten lentää sitä. Aika hankala. Joo, okei. Joudanko mä nyt kuuntelemaan tämän joka kerta? Toi grab-objekt oli kyllä aika turha. Turha kontrolli, kun ei sillä voi oikeesti mitään grabbaa. Noin. Tökin tähän sitä vähän tonne päin. Joo, joo, liikku. Voisinko mä voin jotenkin napata tän? Napata tän sormen. Häh? Eikö tää nyt riitä? Okei. Okay. Ei sitten. Well met, ambassador, jari. Täytyyks mun kuunnella? Voinko mä nyt oikeesti jotenkin napata tästä kiinni? Voi. I oppose this union! Antonio! Anastasia belongs among her own kin.
I still remember the scars of war that this Russian descendant has brought upon these people, about people, blah blah blah. Antonio, you were blah blah blah. A duel is it? Have at the... Okay. Bring it on. Then move that there. Varsinko vaan voin tiputtaa se hautu. Now let us greet Antopia as the new royal family. Okay. Siinä oli Ambassador. Sellainen peli oli tällä kertaa. Ensi kerralla todennäköisesti jotain ihan muuta. Tällä kertaa morjes. Ja muistakaa katsoa, jos teillä ei mitään tekemistä 24. päivä, niin striimiä kanssa.